Tervepä terve kaikki. Se on taas Bad English täällä. Tänään pelaamme taas meidän Let's Play maailmamme. Olen pahoillani, nyt on tullut viime aikoina vähän yksitoikkoisesti vain Minecraftista videoita. Voi rähmää. Mä taisin tehdä just aika tyhmästi, kun mä kirjaudun sisään. Mä just pohdin parhaillaan, että voiko tämä olla maailman loppu. Eli siis nyt on käynyt niin, että mä sanoin viime videossa, että mä pelaan nyt Snapshotilla. Ihan oikein, niin mä pelasinkin siinä. Mut nyt just ennen kuin mä aloin pelaa tätä, mä päätin, että mä sittenkin pelaan siellä 1.7.4, koska se on varmempi ja sit ei tarvi enchantteihin käyttää lapissia. Mut mä luulen, että jos mun inventori oli tyhjentynyt ja tuolta oli tyhjentynyt kans inventori, näkisitte mun ilmeen, mä oon niin paniikissa tällä hetkellä. Koska jos nää on tyhjiä nää arkut, se meinaa sitä, et timantei meni, rautaa meni ihan törkeesti, kaiken maailman rakennusmateriaalit meni. Mä oon vähän niinku nolla pisteestä taas, mä en oikein tykkää siitä ajatuksesta. Oikeesti. Oikeesti. Voihan. Mun ilme on nyt sellainen, että mä voisin kuristaa jonkun tyyliin. Siis oikeesti. Kaikki mainaamiset pitää tehdä uudestaan. Pitää ihan törkeästi rautaa saada taas. Timantit meni. Tarvitaan lisää timantteja. Kaikki harniskat, välineet meni. Kaikki entsatatut välineet, voiko niin sanoa, meni. Joo, näin siinä käy sitten, kun säätää vitsi noitten päivityksen kanssa. Eli mun opetus teille, pikkulapset, älkää säätäkö päivitysten kanssa. Se on typerää. Niin ei kannata tehdä. Mutta mä ajattelen, että me voitais jatkaa spawninkin, mutta ei me sit voidakaan jatkaa spawninkin, vaan meidän pitää nyt vähän palautella. Ei oikeastaan kiinnostakaan mitä kello on. Voi vitsi, mä oon aika vihanen tällä hetkellä. Vihanen itselläni, kun en ottanut vitsi backup-failia tästä mun maailmasta. Mä oisin voinut nyt palauttaa sen. Joo, joo. Näin on, kun vähän on ajattelematon ihminen minä. Ja sit kuulkaas ihmiset, me tehdään ruokaa. Tollai kivaa. Sit ihmiset, me mennään tänne. Me itse asiassa hypätään alas. Sit me mennään tänne. Voi vitsi. Voi vitsi. Mä oon niin pettynyt itteeni. Miten mä voin tehdä tällaista? No hei, no sit vähän iloisempi uutisia. Eli ellette oo saanut sitä tiedotetta. Mä en tiedä, se oli eka tiedote, mikä mä ikinä oon tehnyt. Jos kukaan edes huomasi sitä, siinä luki, että on custom mappi valmistumassa. Aivan oikein. Nyt mä oon taas uustekosyy. Voi vitsi. Eli sen takia ei oo tullut taas videoita, koska mä oon tehnyt sitä custom mappia. Ja sit mulla oli yksi toinenkin custom mappi siinä samassa, ja minkä mä myös julkaisin. Eli kaksi custom mappia, linkit on täällä. Tässä on nyt se mun hienompi custom mappi.
tosi, kannattaa käydä kattoo, ja sit täällä on tämä pelkkä, siinä on semmonen TNT, joka räjähtää sit kun sä kosket siihen. Eli tota noin, nyt mulla on Planet Minecraftissa siis käyttäjä. Sitä voi tilata siellä sitten myös, jos tota noin, on Planet Minecraftissa. Mä tota noin saatan lähiaikoina pistää sinne myös tämän mun texture packini, mitä mä käytän. Kunhan mä saan tän korjattua, tästä puuttuu muutamia juttui. Ja siellä kävelee taas kaveri, kävelee siellä. Kato! Kato! Kaikki huusi kato! Se on Mauno Mato. Hahaha, se on hyvä biisi. Hyvä biisi, ei saa dissata. Noin, tämähän kävi sopivasti. Meillä tota noin... Ei oo hiiltä. Mistä me löydetään hiiltä? Ei sitä näin alhaalla kumminkaan. Katsotaan näistä. Tosta. Emeraldi ja samassa oli sitten kivasti myös tuo rauta. Nyt on jo vähän hymy huulessa, niin kuin ehkä huomaat minun puhetyylistä. Niin ihanasti kiva on hymy huuli päällä. Tota noi, mä mietin tota Saints Row niminen peli. Joku saattaa tietää, se on aika kiva peli. Tuolla on jotain. Niin tota Saints Rowia olen jonkin verran kuvaillut tuossa noin ja saatan julkaista siitä sitten muutaman videon. Eli olkaa valmiita. Voi kiitos peli! Kyllä minä sinusta tykkään. Sinä minulle hiiltä annat. Mä oon muuten pahoillani, jos te ette näe mitään, kun ei mulla on noit soittujakaan tietenkään, kun... Voi vitsi, tää on. Eli tota noin, te voitte sammuttaa vaikka ne valot siitä ympäristöstä ja tota noin... Rupeat töllöttämään sitten pimeässä minua. Nyt sitten tehdään Iron Pickaxe, koska Iron Pickaxe on paras pickaxe, mikä on täällä. Kunnes saadaan sitten timuntia. Mitä? Timanttia, joka on sitten vielä parempi luonnollisesti. Joo, kyllä mä odotin, että jotain takaiskoa on ihan varmasti tulossa. Voi vitsi, toi olisi pitänyt nähdä ennalta, vitsi. Miksi unet eivät tätä minulle kertoneet? Tai olisi näin mä tarjonnut mulle hiiltä täälläkin. No, meni jo. Odotin, että takaisu olisi tullut vasta jonkin ajan päästä, eikä tässä näin alkuvaiheessa. Kirti lepakko, missä olen lepakko? Tule tänne lepakko. Onks täällä? Juup, olin oikeassa. Voi kun kiva. Mennäs katsastamaan, mitä täältä löytyy. Täällä on ainakin rautaa. En tiedä, missä se oli se zombi on jossain tuolla vielä. Se luola ilmeisesti menee tosta vielä vähän matkan päästä. Mutta otetaan tästä nyt nämä raudat talteen. Ei mielellään tiputa laavaa. Vitsi, meillä oli obsidiaaniikin. Se mua ottaa kyllä suuresti päähän. Tää on niinku aloittais uuden Let's Play, niin tästä tulisi suoraan ottaa tätä Faddingis Let's Play numero 2. Jee. Yeah. Siinä se taas meni. Ai siellä. No mä tuun kohta takaisin. Odota rauhassa. Mennään pistään taas uudet raudat uuniin. Laitoin raudat uuniin. Vedän. Otan valmis pois. Daram. Uunin kolosta, kun savu kohoaa. Leipuri päädys. Hän asuu bunkerissa. Ja kaikki monsterit tappaa sieltä. Uunin kolosta, kun savu kohoaa. Oin kiva. Kivasti laulettu. Kyllä, joo. Pääsikö se ylös? Oho, kato, se pääsit siitä ylös. No älä tule tänne. Onko täällä muita? On. Tänne sinne et pääse.
Täällä ei olekaan sitten mitään enää. Voi kiva. Ahaa, kato emeraldia. Ai sä pääsee tänne. Haha. Lällällällälliruu. Tänne ei pääsekään. Mä toi noin, niin otan kyllä ekaksi tästä nää emeraldin talteen tästä. Oho, onpa syvä. Joo, emeraldin talteen ehdottomasti tästä otan. Sitten mennään tohon tasan tiellä tälle. Täällä ei ole mitään, tuolla oli punakiveä. Aha, no ei sit mennä tolla tavalla sinne, mennään. Aha, kato lapislasuuli, se on tärkeä. Tosi tärkeä. Kaikki on tällä hetkellä tärkeitä. Koska nyt tästä kohtaa voi mennä vaan ylöspäin, eli käytännössä ihan sama mitä otan, niin se on vaan hyvä. Tuu tänne vaan. Lisääkö? Missä? Kuulen, mutta en näe. Siinä siis. Okei, mä luulen, että nää johtaa takas tuohon, mistä me lähettiin tyyliin. Tai siis ne ei johda takas, mistä me lähettiin. Ihan sama sitten. Otetaan tosta toi emeraldi. Näitä ainakin löytyy, että ei voi valittaa. Onks ne mun alapuolella vai yläpuolella? Ne on sit mun yläpuolella. Aa, siinähän ne on. Voi vitsi. Kuole. Mene. Aha, kato. Me löydettiin mineshafti. Mikä toi on? Hylätty kaivos. Mikäs on meidän altitude? Ei löydy timanttia luultavasti. Niin, koitetaan löytää tuota niitä paunuja. Täällähän on kaivoskärryjä, tiedäkö. Voi vähän jänskettää nyt tämmönen. Aha, meillä on zombi, joka ui tota noin. Tolleen, voi ku kiva. Tuolla on. Aha, siellä on meillä slaimi. Tule tänne. Kuulee, että tuolla alakerrassa menee joku. Miten jos mennään sinne ihan tällä? Toi ei ollenkaan kiva. Ei olleskaan kiva. Tuolla on joku tosi iso slime. Mennään tervehtimään. Onks täällä? Wow. Kuhan ne tuolla? Käydään kattoo mitä tuolla löytyy. No ei löytynyt slime, mutta emeraldi löytyy. Aha, sieltä tulee tollasii. Joo, ette tuu tänne. Hyppä. Jääkää sinne. No niin, siinä ne onkin. No niin, hyvä. Tässä onkin sopivasti seinä. Me voidaan mennä sitä pitkin. Alas. Se tässä tohon soitu. Nähdään sit mitä tehdään, kun taistellaan tätä jättiläistä vastaan. Okei, kaksi suuntavaihtoehtoa. Wow, se oli nopeaa miettimistä. Se oli tosi nopeat miettimistä. Päätin tulla tänne, onneksi mä olisin kuollut. Oi, älä ammu. Tuu just siihen. Siellä on toinenkin. Mut nyt mun pitää syödä. Otetaan turhat esteet pois. Noniin. Lataa elämät.
Lataa elämät. Nyt on kyllä jänskyysaste niinku tälle keskiarvoisestikin suhteellisen kova. Tota noi, mennään kotiin. Mut täällä on siis ainakin rautaa, eli jos rautaan tulee tarvis, niin täältä sitä saa. Ehkä mä jätän tätä muutaman isku, et sit jos käy niin, että jostain kumman syystä tarvitsen hakkua vielä johonkin, niin sitten voin sitä käyttää. Olevaks kui kaukaa? Oho! Ah, siellä on, luuranko milloin tommonen superharniska, okei. Tommonen pikku juttu jäi huomaamatta, ei mitään hätää. No, se tutkitaan sitten joskus tulevaisuudessa varmaan sitten. Tuoltahan voi tulla vaikka kuka. Niinpä, siinä maha missä painetaan. No ne voi tulla sitten tohon, sit mä voin tappaa ne helposti, hyvä. Katsokaa mun tappoi, ne oli aluksi 20, nyt ne on 45. Että sen verran jänniä tilanteita oli kyllä. Niinku uudelleen alautus. Kaikissa elokuvissa on aina sillä, että eikö sinuakin tekisi mieli, että voisit aloittaa alusta? Nyt kyllä täytyy sanoa, että jos muuta ikinä kysytään tota, niin mä sanon, no en halua aloittaa alusta. Sori, en halua aloittaa. Sellainen mä yö. No onneksi tää mun linnoitus on täysin hirviönpitävä, eikö niin? Sen verran luotan, mä en ikinä vaiha tähän peliin enää päivitystä, en ikinä. En vaikka tulisi uusi versio, missä sais ilmatteeksi kultaa, niin silti en vaihtaisi. Koska tää on ihan kauheeta. Siis voi rähmä. Ota. Missä se meidän sänky on? Kenen idea oli pistää se ton ajaa? Okei sit, ei mitään. Ei mitään. En syytä ketään. Hyvä. Noniin. Elikkäs nyt voimme taas lopettaa tähän vanhaan paikkaan. Moi moi siellä, moi moi kaikki. Ja tota noin. Toivottavasti pysytty mukana, vaikka tän vähän menikin näin. Joo, mä alan pistää sitä Saints Rowia varmaan jossain vaiheessa. Ja sitten tota, käykää kattoo ne mun custom mapit. Linkit on nyt tossa mun yläpuolella, tossa noin. Ja descriptionista, eli tiedoista löytyy sitten kans linkit näihin. Eli käykää siellä ja antakaa timantti, jos olette käyttäjiä. Ei mulla sitten muuta tällä kertaa, että epätoivoisin tuntein jään tänne hakkaamaan kiveä miekallani. Elikkä moro.